Mun mielestä asuntosijoittajalla ei tarvi olla strategiaa. Ja tää on varmaan aika eriävä mielipide monen muuhun. Mä oon lukenut monilta muilta, varsinkin Suomessa olevilta asuntosijoittajilta, kun hän puhuu asuntosijoittamisesta, että ensin pitäisi valita strategia ja sitten tehdä asioita sen mukaan. Mutta mä oon vähän sitä mieltä, että kaikkia strategioita voi yhdistellä. Se, että sulla ei ole strategiaa, ei tarkoita sitä, että sulla esimerkiksi ei voi olla, olla kriteerejä sun asunnoille. Eli mullakin esimerkiksi mä oon ostanut kolmioita, mä oon ostanut kaksioita, mä oon ostanut yksioita, mulla on just menossa mun ensimmäinen flippi, niin minkä, tavalla, minkä takia mä rajoittaisin itteen, että nyt kun mä oon ostaja, pidä asuntosijoittaja, että minä en voi tehdä flippejä, niin mun mielestä siinä ei ole tavallaan mitään järkeä rajoittaa, koska jos sä oot päättänyt vaikka, että sä oot et ostaja, pidä asuntosijoittaja, sinä sijoitat vain kaksioihin, niin jos Tulee tosi hyviä kolmioita tai yksioita tai flippejä tai mitä tahansa rivitalon rakennuttamista, kaikkea tulee mahdollisuuksia, tulee esille, niin minkä ihmeen takia sä sanoisit että niille ei, jos ne olisi hyviä diilejä ja tuottavia keissejä, vaan sen takia, että sä oot päättänyt, että sun strategia on tämä. Et mun mielestä siinä ei ole järkeä rajoittaa itteensä. Se, että sulla esimerkiksi ei ole osaamista näiltä alueilta, ei tarkoita sitä, että sä et voisi niitä oppia. Se, että sä osaat hyvin ostaa ja vuokrata kaksijoita Tampereen keskustasta, ei tarkoita sitä, että sä et voisi oppia vaikka flippaamaan Tampereella jossain muualla, vaikka kolmioita. Eli mun mielestä älä pitäydy siinä yhdessä asiassa, vaan on maailman täynnä erilaisia mahdollisuuksia, miten asuntosijoittamisella voi tehdä tuottoa. Eli ei mun mielestä kannata pidättäytyä jossain yhdessä asiassa, vaan koska se on sun strategia. Mä ymmärrän, että esimerkiksi osakesijoittamisessa sun sijoitustrategia on ihan eri asia, ja siinä on, eri, siinä on syyt, minkä takia ei saa mutta asuntosijoittajissa mun mielestä se ei ole kyllä ihan niin justiinsa. Aikaisemmin mä aina mietin, että miksi kaikkien YouTube-videoiden lopussa pyydettiin aina seuraamaan sitä kanavaa ja peukuttamaan niitä videoita. Nyt kun mä itse teen näitä YouTube-videoita, niin mä oon huomannut, että nämä mun videot ei löydy välttämättä edes hakusanalla sieltä YouTuben hakutuloksista, ellei niitä ole peukutettu paljon ja mun kanavaa tilattu. Eli mitä enemmän kanavan tilauksia ja peukutuksia on, sitä enemmän YouTuben algoritmi nostaa mun videoita siellä hakutuloksissa, kun näitä mun videoita haetaan. Näillä peukutuksilla ja kanavan tilauksilla on siis oikeasti väliä. Joten nyt mäkin pyytäisin sua käymään, tilantaa mun kanavan ja antaa peukun, jos tykkäsit tästä videosta, niin että mahdollisimman moni, joka hakee näitä mun videoita, myöskin niitä löytäisi. Kiitos!